Mutta mä haluaisin kuulla, että mitä sä tuolla taustalla niin kun sanoit, että mikä on ylipäätänsä innostumisen merkitys suoriutumisen ja onnistumiselle? Mulle tuli mieleen, kun mä kerran kävin puhumassa virkamiehille sitten asiakas kysyi, että minkälaisia otsikko haluatte, ja sitten asiakas heitti, että voisiko olla semmoinen otsikko, että voiko virkamies innostua? Ja sitten mä olin, että okei, sopii, voidaan pistää semmoinen otsikko, ja sitten mä aloitin sen niin kuin tällä, että kyllä varmaan voi, mutta ei välttämättä kannata. Jarkko Rantanen, kiitos, että sä tulit mun kanssa keskustelemaan tunteista ja vähän muustakin. Kiitos Ilona, tosi kiva tulla. Sä oot kanssa, me ollaan opiskelukollegoita tuolta opiskeluajalta. Sä oot psykologian maisteri ja sä oot tietokirjailija ja teet myöskin valmennustyötä ja organisaatioiden kehittämistä. Ja sä oot ollut, mä just kysyin tuossa aikaisemmin, että tituleerataanko vaan, että tunnemies Jarkko Rantanen. Kyllä sanoin, että ei se kuulosta kauhean hyvältä sillä tavalla. Mutta hei, sulta tuli keväällä 2020 sun kolmas kirja, Johdat tunneilmastoa. Niin mä ajattelin, että olisi tosi kiva keskustella näistä tunteista. Mm-hmm. Mutta sitten mä ajattelin, että musta olisi hirveän kiva niin kuin jotenkin kollegiaalisesti ihan keskustella myös siitä, että mitä kaikkea tämä, että sä oot tehnyt tällaista, niin kuin voisi sanoa suomalaisten johtajien, suomalaisten organisaatioiden, niin tämmöistä, sä oot tehnyt tämmöistä tunnevalistusta tietyllä tavalla. Sä oot jollakin tavalla tämmöinen tunnevalistaja. Niin, ja se on kauhean tärkeä työtä ja mä arvostan sitä ihan hirveästi ja paljon itsekin suosittelen sun kirjoja asiakkaille, niin ja sitten myöskin, että mitä se on antanut sulle ihmisenä ja mitä sä oot niinku oppinut. Ja sitten kun me myös tiedetään se, että näihin kirjoihinhan ei suinkaan päädy sit ihan kaikki asiat, mitä osaa ja ymmärtää ja on oppinut, niin olisi jotenkin kiva kuulla sitten vielä vähän sellaisiakin teemoja ehkä, mitkä ei ole päätynyt niinku kirjoihin. Tai voi olla, että joku teema, mistä sä ehkä suunnittelet, että sä 10 vuoden päästä tai 20 vuoden päästä sit kirjoitat, niin niin kuin jotenkin tällaisista asioista mä haluaisin sun kanssa tämän. Haluaisin sinne pintaa syvemmälle, jos mä kuulen oikein. Kyllä. Haluat undercover. Kaivautua. Kyllä. Undercover. Se sopii oikein hyvin. Joo. Mielellään just noista teemoista niin puhutaan. Me äänitetään tätä nyt syksyllä 2020. Niin mitä sulle Jarkko kuuluu? Mulle kuuluu oikeastaan tosi hyvää. Jotenkin mä oon nyt itse ylittänyt 50 merkittävän paalun tuossa, itse asiassa jo aina vaikea muistaa, mutta pari vuotta sitten jo. Kiitoksia. Ja jotenkin tuntuu, että monella tapaa alkaa niinku semmoinen nuoruuden into ja kiihkeys vai niinku pikkuhiljaa jalostua semmoiseksi ehkä niinku kypsemmäksi viisaudeksi. Mm. Toivottavasti tämä on pitkin matkaa tässä jo ollutkin, mutta jotenkin musta on hyvä olla nyt tämän ikäinen ja tämän tässä elämäntilanteessa ja mä olen oikein tyytyväinen. Tuo on itse asiassa hyvä, kun sanoit kypsemmäksi viisaudeksi. Mä aina joskus sanon ihmisille, että jos kun mä opetan coachia, valmennan coachia, niin mä sanon, että jos joku laittaa elämän tavoitteekseen viisastua, niin se korrelaatio se voi korreloida aika paljon niin kuin depressioon sen takia, että sitä on niin hirveän vaikea mitata. Että milloin tulee se, että jos tavoittelee viisautta, niin se voi olla, että siinä menee aika kauan ennen kuin huomaa merkkejä viisastumisesta. Joo. Niin nyt kun sä sanoit noin, niin kerro, mistä sä oot huomannut viisastumisen merkkejä? Mun mielestä itse asiassa sekin on vähän niin kuin tunne-elämän juttukin. Että itse asiassa sen huomaa myös omassa tunne-elämässä. Että jotenkin semmoinen niin kuin lisääntyy samaan aikaan, kun mä edelleenkin jotenkin uskallan niin kuin täysillä innostua asioista ja riemastua ja ehkä niin kuin entistä enemmänkin. Niin sitten siinä on toisaalta tullut itsellekin semmoinen niin kuin suhteellisuuden taju jotenkin kasvanut. Ja semmoinen ehkä niin kuin perustunne myöskin siitä, että toisaalta tämä on yksi näkökulma maailmaan ja maailmassa on aina monta näkökulmaa ja me pyöritään täällä ja jotenkin, että ja myöskin ehkä semmoinen, että jotenkin niin kuin luottaa, että niin kuin asiat menee niin kuin omaa tahtiansa ja omalla painollaan ja niin kuin ihmisetkin niin kuin kehittyy omaa vauhtia ja organisaatiot ja työelämä kehittyy omaa vauhtia. Ja musta tuli jotenkin semmoinen hieno,
hienoa, mä kerron tuota kuuntelin. Mä kuuntelin ihan hirveästi erilaisia podcasteja. Olen myös kuunnellut monia sun podcasteja. Ne on itse asiassa tosi hyviä. Kiitos. Silloin kiitos. On mielenkiintoisia vieraita. Sä oot hyvä haastattelija. Mutta mä kuuntelin myös paljon näitä kansainvälisiä. Musta tää on aivan upeata, että me eletään nyt semmoista maailman aikaa nykyaikana, että me voidaan kuunnella niin kuin maailman huippuja tuolla, miten ne keskustelee keskenään, miten heittää just vähän tämmöisiä niin kuin pinnan alta vähän syvemmin, miten ne on kokenut ja muuta. Ja se on aivan kiehtovaa. Yksi semmoinen niin kuin, oppi, mikä on ollut ehkä itselle semmoinen niin kuin ajatus, mitä näistä podcasteistakin jostakin se joku mainitsi, että jos niin kuin aikaisemmin oli vähän semmoinen, niin kuin, että hei, sun täytyy tietää tämä. Oli semmoinen niin kuin into, että sun täytyy ymmärtää tämä. Mm-hmm. Ja niin kuin halusi vähän sitä niin kuin viestiä niin kuin kaikille jotenkin viedä. Että ymmärräksä, että nämä tunteet esimerkiksi työelämässä on ihan älyttömän tärkeitä. Ja tämä ihmisenä oleminen on, niin kuin, tässä on tämmöisiä ulottuvuuksia ja niin edespäin. Ja sitten kun pääsee tästä, että sun täytyy tietää tämä, ja voikin enemmän niin kuin mennä asettua ja ottaa askeleen taaksepäin ja kysyä, niin kuin, että no, miten mä voin auttaa sua? Niin. Ja niin kuin mennä enemmän, vaikka se on ollut niin kuin mukana varmaan niin kuin ihan nuoresta asti, on ollut semmoinen, niin kuin haluaa niin kuin auttaa, niin on tullut niin kuin vielä enemmän semmoinen, että mä en yritä vakuuttaa niin kuin itse asiassa ketään mistään, vaan mä enemmänkin mä osaan istua taaksepäin ja kuunnella, että miltähän tuosta tuntuu ja mitä niin kuin vaikka nämä mun osaamiset, vaikka nämä tunnetaidot, miten ne voisi tässä tilanteessa auttaa. Tai puhutaan jostain muusta osaamisesta, myös voidaan puhua muistakin asioista, mutta mun mielestä se on niin kuin, mä näen itse, että se on musta semmoinen kasvavan viisauden merkki, jonka tuntee itsessään semmoisena, että voi niin kuin rauhallisemmin katsoa asioita. Ja mulle tulee semmoinen olo, että voiko toi itse asiassa vaikuttaa myöskin sit niin, että itse asiassa myöskin sit teemoja on helpompi myöskin ottaa vastaan silloin, jos henkilö, joka niitä tarjoilee, niin on rauhassa sen kanssa, että tässä nyt on näitä teemoja, että ottakaa tai jättäkää, mutta että ei ole liian jotenkin sitoutunut siihen, että mitä muiden ihmisten pitää sillä tehdä, mitä sä tarjoilet. Kyllä, jotenkin näin. Just näin, että antaa heidän tehdä kuin tekee. Ja niin. Mulla on, itse asiassa mä mietin, mulla on yksi aika mainio esimerkki, musta tuossa mä itse pari vuotta sitten, itse asiassa just puhuttiin sun kanssa tästä, kun mä jossain vaiheessa tein englanninkielistä blogausta ja niin kuin miten valtavasti aika menestyksellinen. Niin kuin levisi tosi. Siellä oli siis kymmeniä tuhansia seuraajia Jenkeissä. Joo, 52,000 oli niin. Parhaimmillaan. Ja valtava määrä. Joo, siis niin kuin ottaa huomioon, että se oli vain reilun puolen vuoden jakso, että se oli tosi tiukka. Mutta mä olin siinä semmoinen paljon itselleen nuorempi semmoinen markkinointikoutsi tai tämmöinen siis ihan tosi, niin kuin ihan niin kuin muuhun verrattuna tosi juniori. Ja mua niin kuin viehätti se, kun se oli niin semmoinen, se oli niin kuin otsaa sanoa, hyvin kiihkellä, mutta semmoisella niin kuin rohkealla tyylillä. Se esimerkiksi mä muistan, kun se opetti mua niin kuin kirjoittamaan blogeja, että miten kirjoittaa semmoisia blogeja, mitä ihmiset niin kuin lukee, mitkä niin kuin herättää ja saa ihmiset lukemaan. Ja sitten se alkoi niin kuin silleen, että kirjoitapa yksi blogi, ja mä kirjoitin sitten englanniksi mun mielestä niin kuin tosi hyvän blogin, ja mä olin ihan niin kuin, että jes, tää on hyvä. Ja sitten mä annoin sen silleen, ja se niin kuin pokkana, sitten se luki sen, ja sitten se, joo, tää oli niin kuin aika hyvä, että 0-10 asti, kun tää oli 2. Mä olin silleen, sinulle, joka on niin kuin blogannut myös aika paljon kuitenkin kyllä, Suomessakin joo. Ja kirjoittanut, ja ihan kakkosen. Hän ihan niin kuin pokkana tehty kakkosen, ja mä niin kuin sitten vähän silleen, mutta tiedätkö, se oli, hän niin kuin herätti, ja hän sai mun mielenkiinnon kyllä. Mä olin, että jumakautta, mitähän tää tyyppi nyt kokee meinaa, ja sitten sitten hän kävi mulle läpi, että ihan otsikosta lähtien, kuka jaksa tämmöistä. Ja tiedätkö, kuinka paljon tuolla on nykyään niin sitä materiaalia tarjolla, että ihan tämmöinen niin vedä ketään. Ja tämä on ihan liian niin teoreettista ja raskasta. Ja, että missä tässä on niin se tarina ja kaikki. Ja se kävi niin mun kanssa, että me käytiin läpi kaikkea, mitä siinä voisi parantaa. Ja sitten se tee se uudestaan. Ja sitten mä tein se uusiksi. Mun mielestä siitä tuli niin tosi hyvä. Ja sitten se niin seuraava, hän kommentoi, että no niin, tämä on parantunut nyt tosi paljon. Nyt tämä alkaa olla niin tämmöistä 3. jo. Ja mä muistan paljon, että jumaa kautta jatka, kauanko sä niin kuin uskalla tätä kokeilla. Ja sille päin, mutta tiedätkö, se oli tosi ja hyvä. Ja maksoitko sä näistä kommentoista? Mä maksoin vielä. Niin kuin, ihan maksetulla ajalla ihan, sulle, tiedätkö, ihan kertoi näitä. Hän todella oli ja näin. Ja se oli kiehtova. Mutta myöskin siinä itse asiassa mulle oli tosi tärkeä oppi siinä samalla myöskin se, että no siinä oli monta oppia, mutta siinäkin, mutta miten niin kuin, tietotapaa niin kuin pitkä, niin kuin semmoinen systemaattinen työ voi tuottaa aika nopeasti tuloksia, mutta myöskin se, että me annetaan palautetta, kun mäkin paljon vaikka näissä tunnetaitovalmennuksissa paljon puhutaan tai niin kuin positiivisen palautteen tärkeydestä ja miten hirveän tärkeää se on. Ja varsinkin me tiedetään työelämässä, niin se on tosi vähäistä. Ihmisillä on niin kuin jatkuva tarve saada lisää palautetta työstään. Mutta toisaalta, niin miten,
arvokasta myös antaa, ja varsinkin niin kuin kokeneemmille ammattilaisille. Ehkä tässä just tulee tämä, että nuoremmat usein kaipaa niin kuin enemmän sitä, että nyt että saadaan vain niin kuin eteenpäin. Mutta sitten kun me ollaan kokeneet ammattilaisia, niin joku oikeasti uskaltaa sanoa, että tämä on niin kuin kakkosen arvoinen. Se on jotenkin niin kuin tosi niin kuin myös niin kuin säväyttävää. Ja musta se, että niin kuin uskaltaa myös puhua ja kertoa, ja musta se on ollut kanssa tosi hienoa. Mä oon käynyt tässä Gestalt Institute of Scandinavia tuolla hahmoterapiakoulutuksessa Tanskassa, ja siellä kanssa kun sitä palautetta, kun sitä tulee eli välillä. Eli se on terapiakoulutus. Joo, se on hahmoterapiakoulutus. Joo, mä tunnen hyvin sen. Niin sä oot, joo. Ja itse asiassa olet osittain sun erilaisten kontaktien kautta sinne päätynytkin, mutta siellä on myös semmoinen organizational coach and consultant, semmoinen organisaatiokonsultoinnin linja, jota voi myöskin tehdä ja edespäin. Mutta pointtina, niin se, kun siellä tulee kanssa tämä, että palautetta saa tosi paljon sitä hyvää palautta, mutta sitten myöskin niin saa oikeasti tosi rehellistä palautta siitä, että missä voisi niinku kehittyä tai miten sä jätät ihmiset ulkopuolelle. Huomaatko sä, mitä sä teet? Ja tietysti niinku tosi suoraan. Mm. Ja musta se on ihan niinku hirveän arvokasta. Mä oon oppinut niinku sen palautteen merkityksen arvostamaan semmoista niinku tosi niinku kovaakin palautetta. Mm. Mutta ehkä just näin, että tämä nyt lähti kaikki siitä viisastumisesta ja ikääntymisestä, niin mä sanoisin, että en mä olisi ollut tähän valmis vielä varmaan niin kuin 20-kymppisenä, 30-kymppisenä. Mutta nyt mä oon valmis siihen. Tässä iässä musta on tosi kiva saada kuvaakin palautetta. Ja siis ihana, ja puhutaan itse asiassa noista, koska mähän oon käynyt paljon itse näitä gestalt-tyyppisiä valmennuksia, just tällaisia, missä maataan tatamilla ja sitten ihmiset siellä ympärillä tosiaan antaa sulle palautetta ja kertoo projisointeja ääneen, niin se on parhaimmillaan ihan hirveän puhdistavaa, mutta tuli mieleen tuosta, että kun sä kerroit, että mun on pakko jakaa henkilökohtainen kokemus tuosta, kun mä yritin ruveta lukemaan tätä Muusinta kirjaa äänikirjaksi, tätä keskusteluvoimakirjaa, niin mehän sitten loppujen lopuksi päädyttiin siihen, että lukija menee vaihtoon. Okei. Okay. joo, mä olin tosiaan tällainen, siellä kopissa niin kuin luin ja luin sitä, ja sitten siellä oli äänet, ja sit, tämä on kyllä hemmetin hyvä asia, tämä mitä sä kirjoitat, mutta tämä lukeminenhan, toi on ihan yhtä helvettiä. sitten mä oon silleen, niin kuin, kato, kun siellä kopissahan pitää olla silleen, että se mikki on ihan paikallaan. Joo. Ja siinä siis käden heiluttelutkin liikkuu. Ja kaikki ajattelee, siis mähän liikun ihan hirveästi aina kun mä puhun. Mä en siis pysty olemaan paikallaan, mä en pysty olemaan. Joo. Ja sitten yksinkertaisesti se, että sitten kun me jouduin olemaan niin paikallaan, niin sitten mulla tuli kaikkea niin kuin jännitystä. Ja sitten kun mulla on vielä vähän silleen sanasokea, niin se jopa niin kuin näkyy siinä, että sitten mulla tulee niin kuin niitä stipluja siihen tosi paljon. Ne joutuu ottaa tosi paljon uudestaan. Mutta se oli niin kauhean raikasta. Mä ajattelin, että oli kauhean raikasta huomata itsessä, että ei musta se ollut yhtään outoa, että ihminen sanoi, että tämä on muuten ihan perseestä tämä, mitä sä luit. Ja sitten todettiin siihen, että hei, vaihdetaan lukioon, niin kaikki pääsee helpommalla. Joo. Mutta se ei niinku mennyt tavallaan ihon alle, vaan silleen, että okei, hienoa, että sä kokeilin. Mä puhuin itselleni, että hienoa, että mä kokeilin ja ihan hyvä, että mä otin haasteen vastaan. Mutta sitten, niinku, että tämä ei nyt ollut ihan sukseeni, voi myöskin luopua. Ja mä ajattelin, että siinä mä huomasin kyllä semmoista, kun sä puhuit tuosta viisastumisesta, että et myöskin niin kun itse huomannut, että alkaa ehkä vähän niinku myös näkeä sitä, että ei kaikessa tarvitse olla täydellinen. Kyllä. Ja sitten toisaalta voi kokeilla ja sitten on ihan ok, mutta toi palautte. Tämä on nyt hirveän hieno, että sulla oli tuommoinen kirjoittaja, tai siis tuommoinen coachi, joka uskalsi sanoa sulle, että kirjoitapa kuule parempia blogeja, niin näitä voisi ehkä joku lukea. Joo, ja sitten vielä täytyy tuohon lisätä, ja mun mielestä toikin, mitä sä kerrot tuosta, niin eikö niin toihan vaatii just, että sä oot niinku, se vaatii niinku aika paljon kypsyyttä, ei mene museru siitä. Ja sitten toinen asia, että mun mielestä tietenkin täytyy jotenkin muistaa se, että se, että joku antaa kovaa palautetta tai antaa tämmöistä aika suoraa palautetta, niin sitten sen pitää olla kuitenkin, niin kun, tavallaan sun pitää myös luottaa siihen, että se toinen niin kun haluaa sulle hyvää. Just näin. Että hän osaa, tai että hänellä ole jotain niin kun annettavaa. Että jos olisi joku nuori tyyppi ollut siellä sanomassa mulle tämmöistä näin, ja sitten käy ilmi, että se nyt vaan kritisoi mua ihan vaan kritisoidakseni, niin ei, sittenhän se olisi niin kun tosi nopeasti tullut. Mutta hänhän todella osasi, jos hän sai sun loppujen lopuksi näille sun blogeille sitten tällaisen hänen ansiosta oli 52,000 lukijaa sitten niin kun kuukaudessa. Siis sehän oli ihan kurva. Se oli ihan hurjaa, joo. Uskoit sä, että se olisi niin kuin voinut johtaa siihen? En mä ihan niin paljon siinä vaiheessa, mutta kyllä mä, tiedätkö, se oli semmoinen kutina, että kyllä varmaan kannattaa katsoa tätä. Ja mun täytyy, Jarkko, sanoa sulle se, että se mitä mä oon sussa ihaillut kaikki nämä vuodet, on se, että miten sä oot niin kuin rohkeasti heittäytynyt epämukavuusalueelle just niin kuin siis siinä. Esimerkiksi vaikka toi, että voisihan ajatella, että
että teikäläinen olisi voinut vetää hirveät hernekeitot nenää ja mitä niin. Sä kuule nuori klappi rupeat mua niin kuin neuvomaan, että mä oon sieltä niin kuin psykologiaa, tietokirjailija ja kaikkea tällaista. Niin et sä vaan sitten ihan pokkana menit takaisin ja kirjoitit paremman blogin. Joo, joo kyllä se, mutta ehkä se on, tämmöinen mukavuusalueiden ylittäminen on ollut mulle välillä semmoinen, että mä oon sitä tehnyt vähän niin kuin liikaakin. Että mulla on ehkä niin kuin tavallaan viisautta on tullut iän myötä just ehkä sitä, että nyt osaisi niin kuin valita paremmin, että ei tarvitse ihan joka suuntaan. Vähän niin kuin sä just sanoit, että jos se palauta sen teon, että kuule nyt on parempi otetaan kuin toinen lukija, niin sitten niin antaa periksi, että ei siitä lähde sitten niin kuin taistelemaan tuulimyllyä vastaan. Niin ja sitten kyllähän minä nyt, kun minä olen lähtenyt, niin tämä. Mutta nyt mä uskallan hei sanoa sellaisen jutun sulle, kun sä kerroit tonkin, niin nyt. No okei, tätä kirjaahan sä et ole kirjoittanut niin kuin yksin. Että, joo, siinä että, on mulla kollegat mukana. Teillä on ollut Ira kollegat tässä Heks mukana. Heks on mukana siinä. Ira Leppänen ja Heikki Kankaanpää. Kyllä. Mutta kun sä oot kirjoittanut nämä kolme kirjaa, se eka kirja oli tavallaan niin kuin niistä tunteista vähän niin kuin yleisesti, ja siellä oli tosi paljon tutkimuksia tunteista ja näin. Ja sitten, niin nyt jos mä ajattelen, mä kysyinkin sulle tästä ennen tätä podcastia, kun ruvettiin kuvaamaan, että miten sä niin kuin itse hahmotat nämä, että onko nämä niin kuin itse asiassa niin kuin jatkumo keskenään vai onko nämä niin kuin aina parannettu versio seuraavasta? Niin kun mulle jotenkin tuli, kun mä luin tätä kirjaa, niin mulle tuli jotenkin silleen, että tämä oli ihan hirveän niin kuin selkeä kirja. Joo. Ja sun tavassa esittää asioita on mun mielestä tapahtunut ihan hirveän iso muutos, jos ajattelee sitä ekaa kirjaa. Mikä eka kirja on ollut äärimmäisen hyvä ja eikö se ole ollut hirveän luettu kirja? Joo. Se on ollut hirveän. Se on ollut todella luettu ja joo. Se on ollut näin. Niin jotenkin sit kuitenkin, tässä oli jotenkin semmoista kirkkautta. Niin nyt mä ajattelen, että varmaan toiki, että sä oot ollut tollaisessa kirjoituskoulussa, missä todellakin joku on siellä coachannut sua, että miten sä kirjoitat ihmisille. Kyllä. Niin nyt mä ehkä, koska mun täytyy sanoa, että mä olin ihan silleen, että vitsi, tää on hyvin jäsennetty kirja, vitsi tässä on, eikä niin, että mä esimerkiksi olisin nyt mikään suuri kirja-asiantuntija muutenkaan, en halua ollenkaan sanoa sitä, mutta tää oli vaan jotenkin kauhean selkeä. Joo. Okay, miten se sun mielestä, onko näillä sun mielestä voinut olla niinku yhteyttä, koska sehän ei ole ihan mikään helppo asia niin sanotusti puhua jostakin näinkin kompleksisista ilmiöistä kuin tunteet, tunne-elämä. Tunteiden vaikutus, organisaatio, saatikka tunteiden johtaminen. Niin sitten kun meidän psykologitkin on koulutettu todellakin niin kuin ottamaan kaikki näkökulmat aina huomioon, niin sehän joskus tekee siihen asian esittämiseen sellaisen vaikeuden, että me ajatellaan, että meidän pitää niin kuin kaikki asiat tuoda esille. Niin se ei ole helppo taito, mutta sori, nyt sä saat puhua. Kiitos. Joo, eikö sä oot ihan oikeassa, että on hyviä havaintoja. Varmaan tietysti tätä kolmatta kirjaa, kun kirjoitti, niin oli vielä kaksi kollegaa mukana, että heillekin toki menee osa kunniasta ja näispäin, mutta totta kai myös erilaista myös sitten, niin kun kolme kirjoittaa, niin hakee sitä niin yhtenäistä tyyliä ja siinä on aina omat vääntämisensä vielä, mutta varmaan niin ekaa kirjaa, kun kirjoitti, niin silloin niin haki ihan hirveästi sitä niin faktaa. Tietysti kun koko teemana niin tunteet työelämässä ja yksittäiset tunteet, niin halusi niin kaivaa ja tutkimus ja lisää tutkimusta ja vielä tutkimusta ja vielä tutkimusta. Ja se oli niin loputon. Ja siellä oli valtavasti viitteitä, kyllä. Siellä oli valtavasti tosi pientä pränttiä. Joo, ja se oli todella se niin tiilisiä. Se on niin oikein semmoinen, niin edelleenkin musta niin siitä olisi kiva tehdä oikeastaan päivitetty versio, mutta edelleenkin niin suurin osa siellä tiedosta niin on edelleenkin tosi hyvää tavaraa ja niin kuin eihän se käännetty vielä kuin vähän 10 vuotta vanha, mutta tai itse asiassa tasan 10 vuotta. Mutta se on hyvin luettu kirja. Joo. Mutta sitten ehkä niin kuin siitä on tullut seuraava kirja, kirjoitti jo paljon enemmän silleen, niin kuin nyt, että nyt mennään vaan niin kuin soveltaen ja nyt sovelletaan. Ja siinä oli tietysti eri teema, kun oli tunnetaidot sitten työelämässä. Mutta on varmaan näin, että nyt niin kuin kolmatta kirjaa, niin kyllä itse asiassa nämä kirjoittamisopit on vaikuttanut. Mutta sitten varmaan tietysti myös tämä ajattelu kirkastuu. Että tämähän on, niin kuin, tämähän on älyttömän moniulotteinen ja rikas ja runsas teema, tämä tunne, ilmasto ja tunteet. Ja sitten on vielä niin kuin laajentunut ehkä, jos miettii, eka oli niin kuin tunteet työelämässä, eli se oli niin kuin yksittäisistä tunteista, miten suru ja pelko eroaa toisistaan ja miten ilo ja ylpeys eroaa toisistaan. Ja sitten oli seuraava oli niin taas näistä tunnetaidoista, että minkälaisia kaikkia juttuja voidaan kokeilla, niin tämä kolmas on taas niin kuin johda tunneilmastoa, se on niin kuin tämmöinen organisaation, siinä on myös tämmöinen niin kuin isompi kuva, että siellä puhutaan sitten strategiasta ja tunteista ja monesta muusta niin kuin teemasta, mistä ei aikaisemmin niin paljon ollut juttua. Ja sitten sulla on täällä myöskin
psykologisesta turvallisuudesta, kyllä, hyviä osuuksia. Joo. Ja tämmöisiä, että tämä on jotenkin, tämä on kauhean käyttökelpoinen kirja varmasti. Niin kuin, et, tai mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että tämä on niin kuin jokaisen johtajan niin kuin must read -tyyppinen niin kirja. Niin, kiitos. Että et siellä on niin kuin niin, niin kuin käyttökelpoisia asioita siitä tunteista ja mitä kannattaa erilaisissa tilanteissa ottaa huomioon. Joo, joo, kiitos. Mutta ihan hirveän arvokasta työtä sä joo, teet. Joo, se on, ja se on kiehtova ja se on semmoinen, että sitä niin kuin jaksaa. Ja ehkä niin kuin sen tiivistää nyt sitten, niin kuin ne tunteet on tavallaan niin kuin se ikkuna, mikä kautta tullaan, mutta ehkä niin kuin tuohon tiivistys, yksi musta hienoimpia lauseita, mitä tuohon jotenkin sinne alkuun itse tiivistys, niin kun sitä kirjoitettiin, että jos haluamme saada niin kuin käyttöön ihmisten todellisen potentiaali, niin meidän on ymmärrettävä, mitä on olla ihminen työelämässä. Ja kun se on ehkä musta se juttu, mikä on niin kuin se juttu, että me ollaan tuntevia, kokevia olentoja. Ja mitä enemmän me niin kuin ohitetaan tai kielletään omat tunteet, niin sitä huonommin me aletaan voida. Ja sitä enemmän me niin kuin vieraannutaan itsestämme. Ja liittyy myös tähän viisastumiseen, mistä puhuttiin, että jos mä en tunne, jos mä en tiedä, miltä musta tuntuu, niin kyllä mä oon itteni kanssa myös aika pihalla. Et sit mä tuun, kyllä tässä on itsekin kantapään kautta, kun monta kertaa mennyt niin, että ei ole niin kuunnellut omia tunteita, eikä oikein tiedä, miltä tuntuu, niin ei kyllä synny hirveän hyviä päätöksiä. Sulla oli, teidän koko kirjahan alkaa tästä lentokonetarinasta, joo, siitä heimosta, missä oli ne kaksi kylää, joo, ja tota, niillä oli se lentokone ja sitten, jotta ne pystyi siirtämään sitä lentokonetta toisesta kylästä toiseen, niin ne yritti sitä sieltä puiden välistä ja sitten ne huomasi, että se kulkee paremmin, jos siltä katkaisee ne siivet sieltä lentokoneelta. Eli ne ei niinku, elikkä sitten sitä pystyy työntämään siellä puiden, joo, välissä, ne ei koskaan niinku tajunnut, että se on lentokone ja se voi lentää. Niinku lentää. Niin. Se oli hirveän hieno metafora tunteisiin. Joo, mä kuulin sen tota. Mä kuulin tämän, mä en itse asiassa tiedä, mistä toi tarina alun perin on. Mä kuulin sen itse, mä olin tuolla San Franciscossa 2 vuotta sitten. Mä olin tuolla Wisdom 2.0 -seminaarissa, joka on siellä Piilaaksossa semmoinen tavallaan semmoinen, niin kuin, siellä on paljon tämä mindfulness. Siellä missä all the magic happens. Kyllä, joo, ja siellä on ne Googlen kaikki nämä, siellä oli paljon näitä tota. Ja tämän tota, mä kuulin tämän, se Googlen tämä Cheng, mikä se nimi on, se joka on rakentanut sen Search Inside Yourself-ohjelman, niin sehän oli puhumassa ja hän käytti tuota esimerkkiä siellä ja hän viittasi, että tämä on joku vanha tarina, mitä hän haluaa tässä kertoa ja sieltä se jäi mulle mieleen. Joo. Se on hyvä vertaus, että tavallaan me niin kuin, ja jos miettii sitä, niin kuin, mitä se tarkoittaa, niin kyllä me hirveän monesti, jos me yritetään niin kuin liikaa tehosta ja kiristää ruuvia ja kaikki, niin kyllä me voidaan niin kuin saada lyhytaikaisesti tehoja irti niistä, mutta me ei niin kuin nähdä sitä, että mikä olisi inhimillisesti oikeasti mahdollista. Ja me tiedetään taas itsekin, kaikilla, tämäkin on niin hassu musta, kun puhutaan niin kuin tunteissa työelämässä, niin kuin välillä törmää edelleenkin, niin kyllä mä jonkun verran sitä vieläkin joudun tekemään semmoista niin kuin vakuutta, tai en mä itse asiassa mene hirveästi semmoista vakuuttelutyötä tee, ellei sitä ole niin erikseen tilattu. Että nyt jos halutaan, että voitko kertoa, niin miksi tämä on tärkeää, niin kyllä mä sitten mielellään teen. Mutta kun kaikilla meillä on kokemuksia siitä, joka ikinen meistä tietää sen, että jos mä teen jotain, niin kuin mikä on mulle vaikka tosi haastavaa ja ahdistavaa, niin ei sitä tule kauhean hyvä. Ja jos mä teen jotain, mistä mä oon oikeasti, niin kuin, mikä mä koen niin kuin mielekkääksi ja tärkeäksi, ja ei mun tarvitse olla koko ajan sitä innostunutkaan, mutta tämäkin on hyvä aina muistaa just se, että jos me halutaan tehdä merkittäviä asioita, niin siinä matkalla tulee aika moista tunnemyrskyä, että tulee pettymyksiä, tulee turhautumista ja ne on osa sitä prosessia. Mutta jos me tehdään se niin kuin sillä tavalla, että meillä on tunteet siinä mukana, niin syntyy paljon parempaa jälkeä. Mites toi muuta, kun sä sanoit tuo innostus, niin mikä sun mielestä on innostuksen merkitys onnistumisessa tai suoriutumisessa, kun tämä innostushan on helposti vähän tämmöinen populistinen niin mantra, on, että pitää olla innostunut. Joo. Ja mä itse huomaan, että mä aina vähän, mulla vähän särähtää se, koska, mutta mä haluaisin kuulla, että mitä sä tuolla taustalla niin kun sanoit, mikä on ylipäätänsä innostumisen merkitys suoriutumiselle ja onnistumiselle. Mulle tuli mieleen, kun mä kerran kävin puhumassa virkamiehille sitten asiakas kysyi, että minkälaisia otsikko haluatte, ja sitten asiakas heitti, että voisiko olla semmoinen otsikko, että voiko virkamies innostua?
Ja sitten mä että okei, sopii, voidaan pistää semmoinen otsikko. Ja sitten mä aloitin sen niin kuin tällä, että kyllä varmaan voi, mutta ei välttämättä kannata. Just, että se, eli ne varmaan niin kuin, ehkä odotti, että sä niin kuin, kyllä, tulisit sinne joku kyllä. innostuspuheenvuoron. Juuri näin. Joo, mutta... Ja miten sä jatkoit, miten sä argumentoit sitä? No ensinnäkin, no siinä on ensinnäkin siinä on monta. Niin. Kuin kukallakaan. Tässäkin on monta niin. näkökulmaa. Mutta jos on totta pari näkökulmaa, niin yksi on se, että ensinnäkin innostus, ei se ole välttämättä ollenkaan se paras tunne. Niin just, että sen, se innostuksesta on syntynyt sellaista kuin purskauksen omasta energiaa. Siis jos ajattelet, että innostus on tunne, joka niin aktivoi meidät hyödyntämään havaitut resurssit. Näin sanon tunnetutkijat jotenkin määritellyt. Eli se on niin lyhyt aika, mä näen jotain ja sitten mä innostun, että hei, tonne mä haluan mennä ja se, mä niin kuin löydän sen sieltä. Mutta sehän on semmoinen, että se sitten sammuu. Me tiedetään, kuinka paljon meillä on elintapamuuttajia ja kaiken päivän. Kyllä, niin melkein kokemuksia on. Kirjoitin blogia englanniksi 52 000 kuulijaa. Siis tuli jotain muuta. En nyt ole kahden vuoden tauolla. Ja plus voi sanoa, että siinäkin vaiheessa ei se ollut ollenkaan innostavaa koko ajan. Hirveän innostus on lyhytaikainen energiapiikki. Mun mielestä paljon tärkeämpää on sitten... monet muut tunteet, että siellä voi olla niin kuin se, just, ja sitten kuinka niin kuin merkitykselliseksi mä koen sen, mutta siitä päästäänkin siihen, että onko merkityksellisyyskään se ihan viimeisin juttu. Mennään, sanon, muistutan mitä sä ajattelet siitä. Kohta. Ensiksi mä kerron sen, voiko virkamies tai kannattaako virkamies innostua. Niin. Eli tämä on yksi juttu, että se ei välttämättä se ole kaikista paras, että jos siellä vaikka puuttuu vaikka luottamus, eikö niin meillä on niin luottamuksen puute täällä tai meillä on jotenkin muuten, niin ei voi niin kuin mennä rakentamaan innostusta siihen päälle. Joo, tuolla, joo. Ja sitten musta toinen, mikä on aina hirveän hyvä muistaa, niin vaikka niin kuin innostuskin on hieno tunne, jota me yleensä halutaan kokea, niin ei me aina halutakaan. Että jos on, miten sä tarkoitat sinne? No jos sua on vaikka kohdeltu huonosti, niin ja sitten joku sanoo, että no, innostutaanko jostain, niin haluaisitko sä innostua? Niin, en. Ei. Me ei haluta... Jos mut on häpäisty. Esimerkiksi tai jotenkin, näin. Niin, en mä halua. Mä en halua, että musta tuntuu hyvältä, jos joku asia on joku käsittelemättä. Niin. Mä haluan ensiksi, että joku tulee ja pyytää mut anteeksi, ja me käydään tää läpi, ja tää on joku käsitelty. Sitten mä ehkä haluan taas innostua. Ja tää on vähän sama ilmiö, jos me työelämässä puhutaan, että meillä on kaikki ihan päin niin kuin prinkkalaa, ja siellä on niin kuin oikeasti voidaan huonosti, ja siellä on erilaisia syitä, miksi ei voida hyvin, niin ei me voida... Niin kuin mennä sanomaan ihmisistä, että innostukaa. Ei ne, ensinnäkin tietenkään se ei niin kuin toimi näin, ja sitten toiseksi niin ei ne halua innostua. Ei ne halua innostua ennen kuin asiat on käsitelty jotenkin siihen malliin, että nyt on tilaa innostua. Toi on ihan, tää on niin kuin nyt, tässä tuli jotenkin tosi tärkeät minuutit mun mielestä niin kuin tässä podcastiin, koska toi on tosi tärkeä ymmärrys, jotenkin semmoinen, ja sä osaat sanottaa sen jotenkin vielä tuolla taustalla mun mielestä niin kuin kauhean vakuuttavasti, mutta toi on just jotenkin se, mitä mäkin usein kuulen itseni sanomassa, että ei tämä innostuminen ole se tärkein. Joo, se on, sit, niin kun se on seuraus sitten muista asioista ja se on hieno tunne, kun se on, niin sitä kannattaa nauttia. Mutta onhan se, välillä on, tulee se semmoinen fiilis kyllä. Ja sitten on se niin kuin, joo, mutta että... Plus, että ihan jatkuva innostuminen on aika kuluttavaa ja sitten toisaalta liiallinen innostus menee maanisuuden puolelle. Me tiedetään, että se ei ole sitten, se ei ole sitten hyödyllistä. Niin. Miten se, että, tai no mun tekee mieli kysyä jotenkin sitä, että miten sä tällä hetkellä, sen ikäisenä kun sä oot tällä hetkellä, kaiken tämän työn tehneenä, kaikkea tätä, miten sä nyt ymmärrät sen, että miksi sä kiinnostuit niin paljon ja syvästi tällaisesta psykologian alueen kuitenkin aika yksittäisestä asiasta, aika tärkeästä asiasta, mutta kuitenkin selkeästi, niin miten sä ymmärrät, miksi just tämä ja miksi just sinä? Joo. Miksi just tunteet ja miksi juuri Jarkko? Sä kysyt aika isoja kysymyksiä. Joo, mä ajattelin. Että... Kyllä. joo. Niin. No mutta mä voin yrittää vastata tuohon sikäli kun osaan. Mä luulen, että yksi asia on se, että kun mä oon tämmönen, mä oon hirveän niin kuin, ite mua kiehtoo tiede ja mua kiehtoo tutkimukset ja mua kiehtoo niin kuin semmoset niin kuin elämän isot. Ja mä tavallaan kiehtoo semmoinenkin asia, mitkä... Niin kuin semmoisetkin asiat, että mikä on totta riippumatta siitä, uskotaanko me siihen vai eikö. Mitkä on semmoisia niin elämän kantavia perusasioita. Ja mä kutsun niin tuommoisia universaaleiksi lainalaisuuksia. Just tämmöisiä universaaleja lainalaisuuksia. Että se on ihan sama, että uskotko vai etkö, niin se on totta. Joo. Ja
Sitten mä itse yritin niin kuin hirveästi varmaan nuorena niin kuin järjen kautta löytää niitä ratkaisuja. Ja samaan aikaan mulla oli koko ajan olo, että jotenkin mä missaan tämän. Niin kuin, että mä en löydä. Se ei, niin kuin, jotenkin mä etin jotain, mikä ei niin kuin oikein löydy. Ja... Mutta toi kun sä teit tuon, mä etin jotain, niin toi, niin toi on mun mielestä jotenkin kauhean tuttua jostakin semmoisesta sun vanhasta maailmasta. Joo. Ja nyt mä huomaan, että sulla ei muuten enää ole sitä, mutta palataan siihen. Toi on ne hävinnyt, mutta mä tunnistan tämän. Joo, mä muistan ihan sieltä psykan niin kuin käytäviltäkin, Jarkko aina jotain. Aina pohtia koko kyllä, ajan. Kyllä, etti. Ja se on hirveän kiehtovaa. Mä myös innostun, siis kun tulee uusia tietoja, niin se on hirveän kiehtovaa ja innostavaa. Mutta sitten niin jotenkin niin kuin enemmän. Ja sitten mä vielä ajattelin, että mä esimerkiksi kyllä mä ymmärrän kehollisuudesta tosi paljon, kun mä oon käynyt erilaisia mindfulness-kursseja ja muuta. Että kyllä mä oon tehnyt kaiken, mä oon tehnyt bodyscania ja just näin. Kyllä mä tiedän tämän niin kehojutun. Ja sitten kun jotenkin nyt oppinut ehkä siellä hahmoterapiassakin osittain ja muutenkin, niin, mutta sielläkin varsinkin paljon, että mitä on oikeasti se niin kuin kehon viisaus ja mitä se on. Mitä, jotenkin, että löytää niin kuin nimenomaan semmoista viisautta, mikä ei ole pelkästään järjen kanssa. Se ei ole sopusoinnussa sitä järjen kanssa ja siihen näin. Ja löytää sitä. Ja sitten kun mä löysin, niin kun aikanaan mä rupesin katsomaan, mitä me tiedetään tunnetutkimuksista. Ja se lähti niin kuin aika pienistä asioista liikkeelle, kun mä muistan, mä niin kuin näin ihan tämmöisen pienen artikkelin, jonka mä oon siinä ekassa kirjassa siteerannut muistaakseni. Ja se oli semmoinen tutkimus vaan, missä katsottiin, että miten ihmisten ostokäyttäytymiseen vaikuttaa erilaiset tunteet, erilaiset positiiviset tunteet. Ja sitten siinä oli tämmöinen, että silloin kun ihmiset kokee niin kuin ylpeyttä, niin ne ostaa tämmöisiä niin kuin kelloja ja niin kuin näyttäviä tavaroita. Ja sitten kun ne kokeekin tyytyväisyyttä, niin ne ostaa enemmän tämmöisiä niin kuin mukavia kotiasuja ja kodin sisustamiseen liittyviä juttuja. Okay. Ja mä katsoin, että onpa kiehtova, että siis molemmissa niin kuin positiivista, että molemmissa niin kuin ihmisestä tuntuu hyvältä, niin, mutta ylpeys ja tyytyväisyys johtaa ihan erilaiseen ostokäyttäytymiseen. Ja sitten mä rupesin niin kuin katsomaan, että no, tämähän onkin mielenkiintoista. Ja sitten mä rupesin katsomaan niistä tunteista ja rupesin löytämään niin kuin ihan mielettömästi niin kuin vastaavanlaista niin kuin dataa. Että miten vaikkapa suru on sellainen tunne, että itse asiassa kun me koetaan surua, suru on merkki siitä, että mä oon menettänyt jotain tärkeää. Ja sitten niin kuin tavallaan sen myötä ihan loogisesti, monesti niin kuin evoluutiopsykologisesti aika mielekkäitä, niin me lopetetaan uskomasta järkiperusteisiin tai niin kuin vähenee semmoinen usko, että kuka tahansa yrittää vakuuttaa jotakin, niin mä en usko, koska tavallaan mä surullisena. Niin, okay. Mä oon enemmän kyseenalaistanut sitä, että no mihin tämä mun elämä pohjautuukaan. Ja onko se myöskin, mutta usein surun keskellä, varsinkin jos ihmiset on menettänyt, on joku läheinen on kuollut tai läheinen on sairastunut tai avioero tai konkurssi, niin siinä ihminen usein menee tämmöiseen aika syvälliseenkin pohdintaan, että mikä on tämän kaiken merkitys. Just näin. Se menee syvälliseen pohdintaan. Silloin tavallaan se kyseenalaistaa usein kaiken. Mihin tässä voi luottaa. Ja nyt sitten jos mietit vaikka tämmöistä vaikka työelämässä, jos meillä on vaikka suru joku organisaatio, missä on tullut organisaatio muutosta ja muuta, ja sitten me mennään niin taas tullaan järki edellä, että täällä on uudet tavoitteet, uudet strategiat, että mennään eteenpäin, niin eikö ihmiset sillä hetkellä, ne ei ota vastaan, kun se suru on käsittelemättä, niin, meidän tilaa käsitellä sitä ja sen takia. Niin tämä oli pitkä vastaus, mutta niin kuin pointtina, että niin kuin rupesi löytymään niin kuin aivan upeita niin kuin tutkimustuloksia lisää. Ja sitten niin kuin se, tavallaan se ruokki tätä mun järkeä ihan hirveästi. Mä sain niin kuin tosi paljon niin kuin kiksejä, tämmöisiä niin kuin älyllisiä oivalluksia siitä. Mutta sitten rupesi niin kuin enemmän myös jotenkin tajumaan, että tähän tapahtuu myös mun kehossa. Ja tämä on, niin kuin, jotenkin tämä on semmoista niin kuin tunnetta, missä pitää myös vaan niin kuin osata kuunnella ja virittyä sinne tunnetaajuudelle ja kuunnella sitä niin kuin tunnetta. Ja se on ollut mulle hirveän tärkeä polku. Se muuten näkyy sussa jotenkin. Me ei olla nyt nähty tässä vähän aikaan, kun nyt tässä on ollut tämä tämmöinen koronavuosi. Näin on ollut, niin se on jotenkin jännä, miten toikin, mitä sä kuvaat, että koska mä tunnistan sen Jarkon, joka etsii ja searchaa, ja mä tunnistan sen Jarkon, että kun ollaan jossain, me ollaan oltu pitkää kirjallisuuspiirissä, niin sieltä niin kuin tulee, tiedätkö, niin kuin viitettä tulee ja tutkimustulosta tulee, ja sitten meillä on vielä vähän muutama muukin sellainen siinä kirjallisuuspiirissä, niin se, mä oon välillä ollut ihan silleen, että mä oon aivan exhausted näistä kaikista, mitä pitäisi lukea ja mitä näin. Mutta sitten tavallaan, miten inspiroivaa se on ollut tavallaan olla siinä niinku. Mutta että jotenkin toi on niinku ihan hirveän ihana kuulla, että sitten nyt sulla on tullut joku semmoinen toinenkin taso siihen. On tullut paljonkin, ja se, sitten sitä tähän liittyy myös, osittain myös se
No oikeastaan ei mennyt persoonajuttuun, vaan nyt palataan siihen merkityksellisyyteen. Niin. Joo, kun mä mainitsin, musta se oli kiehtova. Mä kuulin jostakin semmoisen heiton, että itse asiassa niin kun, se oli itse asiassa Chip Conlin joku podcasti, missä hän kertoo tästä, että, niin kun, että ihmiset niin kun etsivät aina tarkoitusta, että se niin kun kaikista suurin on se tarkoitus. Ja mäkin aina käytän valmennuksissa sitä, että jos meillä on niin kun hyvä tarkoitus ja hyvä, niin kun, hyvät tavoitteet, niin me ollaan valmiita näkemään niiden eteen myös paljon niin kun vaivaa ja myös kärsimään niin kun aika paljon tämmöisiä epämiellyttäviä tunteita, miksi me käytetään turhautumista ja pettymyksiä ja riittämättömyyttä ja ahdistusta. Mutta kun se kärsimys tavallaan, niin kun, siellä on se merkitys, niin se kärsimyskin on ihan ok, koska mä olen valmis näkemään sitä. Joo. Ja sitten taas toisaalta, niin sitten kun tämä yksi heitti, että itse asiassa ei se kärsimyskään ole se juttu, vaan se, mitä ihminen kaipaa, on elossa olemisen kokemus, niin kuin olla täysillä elossa. Ja se on niin totta, mä oon jotenkin itse niin kuin miettinyt sitä. Ja sehän on universaali lainalaisuus, se on ainakin asia, mikä me voidaan tietää, että me ollaan elossa. Niin. Se me voidaan tietää. Mutta silloin, kun sä koet, että sä oot niin kuin täysillä elossa, niin kuin silloin, kun sä koet, että sä elät niin kuin täyttä elämää juuri nyt, niin sillä hetkellä yleensä ihminen ei mieti edes tarkoitusta. Se on aika hyvin sanottu. Tai oikein kun rupeaa miettimään. Mä huomaan, että mun rupesi niin kuin mieli raksuttaa, että mitä ihmettä toi oikein tarkoittaa. Miten sä ymmärrät? Eli jos ihminen elää ihan täysillä tässä ja nyt, niin se ei edes mieti. Silloin se ei edes välttämättä mieti niin kuin tarkoitusta. Tai niin kuin se ei kaipaa, koska silloin se voi olla, että se tarkoitus on niin kuin jotenkin niin kuin se, mitä sä teet, että sä oot niin kuin täysillä, niin kuin, me tiedetään, on näitä flow-kokemuksia, vaikka niin. Eihän ihminen sillä hetkellä, kun se on siinä flown tilassa, niin. Tai mä puhun näistä vaun tunteista niin. Usein, näistä, niin kun ihminen on siinä tilassa, niin sillä hetkellä hän se on tosi tyytyväinen. Ei hän kaipaa sillä hetkellä mitään tarkoitusta, vaan sillä hetkellä se on tosi on toi elämän tarkoitus ja tämä merkitys, ne on siis. Ne on tietysti asioita, mutkin on kasvatettu. Mun isähän puhuu aina niistä asioista ja niin kuin näin, ja hän on kirjoittanutkin niistä paljon. Niin sitten mä oon kuitenkin itse huomannut esimerkiksi, että jos mun pitäisi niin kuin miettiä sitä, että onko mun niin kuin vahva kontakti, että mikä nyt on joku mun elämän tarkoitus ja tämmöinen. Joo, mä sanon, että okei, mä koen, että mun kutsumus on niin kuin kansanomaistaa psykologian tiedettä. Mutta en mä koe, että se on joku semmoinen joku valtava, tiedätkö, että niin. Niin mä jotenkin koen itse paljon enemmän sille, että mun elämäni tarkoitus on elää niin kuin hyvä elämä. Joo. Niin kuin herätä aamulla, kantaa vastuu, niin kuin tehdä oma leiviskä, kohdella mun läheisiä ihmisiä järkevästi, kasvattaa mun lapsia, rakastaa lähimmäistä niin kuin, ja tavallaan siivota omat jälkeni ja huolehtia siitä, että niin jotenkin mä ajattelin, että jos mun pitäisi niinku oikein sitä miettiä, ja sehän on loppujen lopuksi sitä hyvinvointia. Ja mä aina huomaan, että jos mulla on semmoinen liian pitkä jakso, että mä oon liian kiireinen, niin mä kadotan sen niinku kokemuksen siitä, että mikä tämän kaiken merkitys onkaan. Niin liittyykö se sitten tähän? Koska kiireessähän ei enää pysty olemaan niinku tässä hetkessä läsnä. Ei, just näin. Joo, ja kiirehän on tunnetusti, kiire on tosi hyvä niinku tunne-elämän tappaja. Tai niinku, niin. Että jos me tiedetään, empatia vähenee, ja niin. Mäkin joskus on johtava huomaa, kun on kiireessä, niin tiedätkö miten jonossa tulee, niin kuin, mikä mun normaalista, että minä en halua etuilla ketään, mutta sitten kun on kiire, niin kuinka ollakaan, niin menee vähän joskus vähän törkeästi. Ihan primitiivistä käyttäjistä. Niin. Mutta tapahtuu kiireessä. Mutta ihan sama juttu on niin kuin tunne-elämässäkin ja niin kuin kaiken. Me tiedetään, kun on tosi kiire, niin tunne-elämä latistuu. Se latistuu. Joo, se menee puuroksi ja siitä tulee, jotenkin tulee sellainen puutunutkin olo. Kyllä. Ja sitten nimenomaan ne kaikki huonot puolet tulee esiin. Joo. Joo. Niin, että toi on mielenkiintoista, että sillä on, että tavallaan, että sitten kun sä oot jotenkin tässä, niin sitten se ei olekaan enää. Että niin. Aika tullaan. Huikea juttu. Niin, no. Aika se, huikea juttu. Joo, ja tämä on musta tämmöinen, että mä oon paljon viime aikoina on jotenkin pyöritellyt tätä, että tavallaan niin kuin oikeastaan niin kuin elämän tarkoitus on olla täysillä elossa. Ja mitä se täysillä elossa oleminen tarkoittaa, niin tarkoittaa just, että se täysillä ei tarkoita sitä, että pitäisi olla extreme, vaan voi olla vaan niin kuin täysillä läsnä tässä ja nyt. Elämän tarkoitus on olla täysillä elossa. Voi että, mä tykkään tosta. Mä tykkään tosta. Koska helposti ihmisillähän tulee helposti myöskin mielikuvia, että jos joku ihminen on vaikka tekee kutsumuksellista työtä tai jotakin, niin että se olisi jotakin semmoista, että sellaisen ihmisen elämä on koko ajan jotain valtavaa fantastista. Niin. Mutta sitten kun mekin tiedetään, niin kun me paljon päästään niin kun kulissien taakse keskustelemaan ihmisten kanssa, niin tosiasiahan se, että se on kaikkea muuta kuin koko ajan mitään niin kuin glamouria. Todellakin.
Että se on kauheata puurtamista ja vaan niin kuin myös aika paljon selviytymistä. Joo, aika paljon myös selviytymistä. Niin. miten sä Jarkko niin kuin itse näet sen, että nyt kun sä teet tätä työtä, niin onko sulla mitään aavistuksia siihen, että mihin suuntaan sun työskentelyote tulee seuraavina vuosina liikkumaan tai kehittymään? Joo, on. Haluatko sä kertoa? Voin. Olisi kiva kuulla. Joo. Mä luulen, että mulle tulee olemaan, tai niin kuin tällä hetkellä mulla on sellainen tunne, että niin kuin tulee menemään kahteen. Se tosin niin kuin varmaan liittyy myöskin tähän, että miten tämä niin kuin kuvio tässä, tiedät, että mulla on Emergia ja Workplace Nordic on niin kuin kaksi yritystä. Ja se on yksi asia, mikä aika ei riitä. Että se on asia, minkä kanssa täytyy jotenkin funtsia, että miten siinä niitä toimitaan, mutta niin kuin mun yksi, varmaan toinen puoli on enemmän semmoinen, että jotenkin mennään vielä enemmän sinne korporaatioon. Meillä on nyt alkamassa tämmöinen uusi tutkimus, toivottavasti saadaan siihen rahoitus, mutta meillä on rahoitushakemus sisällä ja organisaatiot on valmiina. Meillä on 3 organisaatiota ja siitä hirveän innostuneita, niin lähdetään vahvasti katsomaan, että miten tunnetoimijuus voisi edistää strategian toimeenpanoa. Wow. Se on ihan kiehtova. Tärkeä. Eli silloin se on tavallaan vielä enemmän se korporaatiomaailmaa. Mutta sitten toinen puoli on enemmän tullut tämä ihan tämmöinen ihminen. Ehkä mäkin aikana mä menin sinne hahmoterapian opintoihin Gestalt Institute of Scandinavian ja ajatuksena mä hain selkeästi. Mä hain siihen organizational coach and consultant sille linjalle. Mutta nyt kun ne linjat kuitenkin menee käytännössä aika lailla samaan, niin nyt mä oon enemmän, mä oon miettimään, että olisiko se kuitenkin enemmän tämmöinen yksilötyöskentely, tämmöinen ihmisten, ihan inhimillisten kysymysten kanssa työskentely, niin mä luulen, että näiden kahden välillä se jotenkin hahmottuu. Mä en oikein vielä osaa tarkkaan sanoa, miten. Ja jollakin tavalla mä ajattelen, että noihan ei ole mitenkään ristiriitasi, koska musta tuntuu, että silloin vaan, jos me puhutaan pelkästään organisaatioviitekehyksiä, jos me ollaan vaan siinä, että kyllä ne asiat tulee tietyllä tavalla lihaksi, jos voi käyttää tällaista termiä sitä kautta, että ymmärtää sen, että miten vaikeita ja monimutkaisia asioita nämä on sitten kuitenkin myös yksilölle, että miten vaikeita on pelkästään yksilön henkilökohtainen tunnetyöskentely. Kyllä. Ja mulla on semmoinen olo, että jos se meillä ei ole riittävästi ihmisiä ja valmentajia tai osaajia tai johtajia, jotka ymmärtää sitä, että miten vaikeasta prosessissa on kysymys, niin hirveän helposti me tavallaan asetetaan myöskin epärealistisia käsityksiä, että okei, nyt tämä tunneilmapiiri voisi vaan toimia sillä, että me kirjoitetaan tänne, että meillä otetaan tunteet huomioon. Kyllä, just näin. Joo, mikä on semmoinen helppo ratkaisu, joka ei johtaisi mihinkään. Niin, että se ei johda mihinkään. Se on, mä uskon just näin, että ne kulkee käsi kädessä. Sitten mä ehkä semmoisen mä voisin kanssa silloin, kun opiskeluaikana mietittiin, niin mullahan oli aivan selvää, että mä haluan rupea ryhmäterapeutiksi. Oli vai? Joo. Okay. Se oli mulle ihan niin kuin, mä muistan, kun mä luin Irvin Jalomin Theory and Practice of Group Psychotherapy, ja se oli semmoinen kirja, että mä en saanut sitä pois käsistä. Se oli niin hyvä kirja, se kiehtoi se, että tavallaan mitä hän kertoi sitä edespäin. Sitten mä oon tehnyt paljon, mä oon tykännyt työskennellä ryhmien kanssa, ja tavallaan musta yksi on ollut kiva työelämässä työskennellä varmaan, että saa työskennellä paljon porukkoiden kanssa ja näin, mutta nyt mä oon miettinyt ehkä enemmän vielä sitä, että juuri tämä yksilöllinen työskentely voisi tapahtua enemmän, että rupesi pitämään jonkinlaisia ryhmiä. Ryhmiä, jotka olisi, ei niin, että ne olisi organisaatiokohtaisia, vaan niihin voisi tulla ihmisiä. Eli ympyrä rupeaa tällä tavalla sulkeutumaan. Pikkuhiljaa joo, näin, niin kuin kaikki rupeaa loksahtamaan paikalle. Joo, mä kannustan sua tohon. Koska se on myöskin sit se, että se monipuolista ja sit se, että sä teet kuitenkin hirveän tärkeät työtä niin kuin siinä tässä tunnevalistuksessa ja tunnevalmennuksessa. Ja mäkin tiedän lukuisia ihmisiä, jotka on saanut sun tästä tunnevalmennuksesta tai siitä niin aivan valtavasti niin kuin näköaloja ja näkökulmia. Ja mulla oli yksi henkilökin, joka mä itkin yhdessä tilanteessa, kun mä näin, että miten hän niin kuin oli ruvennut oppimaan puhumaan tunteista ja coachauksessa käyttämään sitä tunnesanastoa. Tämä on sellaisia yllättäviä palautteita. Mä itkin. Ja sitten, miten hän niin kuin käyttää sitä sun korttia jossakin tilanteissa mukana. Et ne on niin kuin tosi tärkeitä asioita. Niin sano vaan. Ei, oli vaan niin kuin yllättävää palautetta jotenkin kuulla tämmöisiä. Kun niin. Eihän mä niin kuin näitä näe välttämättä. Kyllä mä tietysti saan palautetta, mutta sitä niin. kuulee niin kuin tämmöisiä yllättäviä. Ne on
tosi inspiroivia. Ja sitten jotenkin niinku se, että säkin istut siinä ja sitten sä kerrot, että okei, mä luulin, että mitä on bodyscan ja mitä on sitä ja mikä on tätä. Ja säkin oot niinku vuosia ollut näiden teemojen äärellä. Niin se, mikä mun mielestä niinku tästä maailmasta tekee niin kiinnostavan, että tätä voi koko ajan oppia lisää ja syvemmälle. Että tavallaan tässä on hirveän paljon erilaisia tasoja, miten näitä asioita voi niinku tutkia. Että se ei ole vaan silleen, että no nyt mä oon lukenut tämän yhden kirjan ja nyt mä tiedän, mitä on tunteet. Joo, tämä on just näin. Ja mulle tulee mieleen se Ilkka Niinilehto. Kumpi se oli? Yliopiston professori oli joskus aikanaan nyt jo ollut eläkkeellä pitkään, mutta hän sanoi jotenkin hienosti, että jossain puheessa, että tieto on kuin saari valtameressä. Mm. Kun se tieto kasvaa, niin samalla kasvaa se ranta sinne tuntemattomaan, niin kuin rantavesi tuntemattomaan. Niinhän se on. Että mitä enemmän tietää, sitä paremmin tietää, miten vähän tietää. Niin. Niin, se on semmoinen hyvä tota, mä muistan, miten pienenä toi ajatus, muistan jonkun sanoneen sitä ajatusta, niin se tuntui vähän niin kuin lohduttomaltakin. Sitten oli vähän se, että tarkoittaako se sitä, että mun ei kannata lukea mitään, koska mulla vahvistus lisääntyy. mutta et ehkä jotenkin sitten myöskin se, että tietoa voi olla, mutta et jos mä ajattelen, että olisi joku semmoinen päätepiste jossakin vaiheessa, että mä ymmärrän kaiken, niin ehkä sitä ei kannata edes tavoitella. Jarkko, mä tiedän, että sä oot viime aikoina myöskin ollut tosi kiinnostunut tietoisuudesta, tai niin kuin sä oot paljon tutkinut ja lukenut siitä ja eksperimentoinut sitä, että mitä on lopuksi tietoisuus. Joo. Se on musta hauska, kun mä muistan psykan opiskeluaikana, nehän oli mielenkiintoisia ne luennot ja kurssit, missä pohdittiin tietoisuutta. Joo. Ja niissä mun mielestä mielenkiintoista oli jotenkin se, että me sit lopulta voida tietää, mikä se on ja niin kuin näin. Sä seuraat siihen liittyvää keskustelua ja tutkimusta myös tällä hetkellä aika paljon. Niin mikä on sun ymmärrys tällä hetkellä siitä, että mikä on tietoisuus? Mitäpä tuosta nyt sanoisin? Mä seuraan, musta se on hirveän kiehtova ja se tulee tietysti myös, kun mulla on tämmöinen meditaatioharrastus ollut nyt viimeiset 12 vuotta niin kuin on off, että mä välillä teen sitä paljon ja välillä en tee paljon. Mutta tavallaan kun lähdetään katsomaan tätä tietoisuutta, että mitä se on, kun sitä ihan oikeasti tutkii ja oikeasti pysähtyy kuuntelemaan, että mitä musta tapahtuu, niin kyllähän se on niin kuin älyttömän kiehtovaa. Ja sitten mä tiedän, että tänä päivänä on paljon tämmöisiä, niin kuin sielläkin tulee niin kuin tosi kiehtovia ajatuksia. Esimerkiksi ihan tulee tätä kvanttifysiikasta, kun me mennään sinne, niin tulee näitä niin kuin ajatuksia, että esimerkiksi kun mennään riittävän syvälle asioihin, niin aika ja paikka ei enää päde. Että niin kuin nyt siellä on ihan tosi vakavasti otettavia, vaikka Donald Hoffman esimerkiksi, niin aina sanoo, että time and space need to go. Ajan ja paikan pitää mennä. Että niin kuin ne ei enää sovi näihin niin kuin kvanttiteorioihin. Että ne eli enää miten se tarkoittaa? Osaatko sä selittää sille, että rauhalla ymmärtää? En ole varma, koska mä en ole sen alan, niin kuin sen alan asian, että mä kuuntelen vaan niin kuin näitä, mitä hän puhuu siitä. Mutta pointtina, että jotenkin, että kun kvanttimaailmassa myös tapahtuu näitä tämmöisiä asioita, että niin kuin mittaustulos vaikuttaa siihen, että tavallaan kun me observoidaan jotakin, niin se vaikuttaa siihen, mikä ei mitenkään pitäisi olla mahdollista. Mm. Niin käytännössä tarkoittaa jotenkin, että aika ja paikka on myöskin tämmöisiä ihmismielen luomia käsitteitä. Mm. Mm. Ja sitten mä itse seuraan jonkun verran psykedeelitutkimuksia, mikä on tullut myös tosi mielenkiintoista. Mä luin semmoisen kirjan How to Change Your Mind, mikä lähti siitä, että tavallaan me törmäsin siihen jossakin, että kun me tiedetään, että voi tapahtua jotakin, niin kuin ihmiselle voi tulla yksittäinen kokemus, joka muuttaa sen persoonan tosi paljon. Mm. Useimmiten on niin kuin traumat, useimmiten se on niin kuin huonompaan suuntaan. Mm. Tai siis näin usein ajatellaan, että joku yksittäinen trauma, äkillinen kamala tapahtuma tai sota tai joku muu voi vaikuttaa, että sun koko persoonallisuus menee yhtäkkiä huonompaan suuntaan tosi paljon tai niin kuin näin. Ja sitten voiko tapahtua toisinpäin? Voiko tulla tämmöisiä kvanttimuutoksia ihmisistä, että ne nouseekin ylöspäin? Mm. Ja nyt sitten on ruvettu tutkimaan näitä niin kuin, psykedeelejä, mikä on musta aivan, mä en ole niistä ollut ikinä millään tavalla niin kuin aikaisemmin nuorempana kiinnostunut, mutta nyt niitä on ruvettu tutkimaan ja sieltä löytyy niin kuin tämmöisiä ihan valtavan uskomattomia tarinoita, mitä ne tekee nyt. Ne odotetaan, mitä seuraavan parin, kolmen vuoden kuluessa tulee lisää tutkimusta ihan hirveästi, mutta esimerkiksi masennuksesta, että on vaikka tämmöisiä masennuspotilaita, jotka on 30 vuotta saattanut kärsiä niin kuin parantumattomasta, mihin ei mikään auta, ei mikään lääke, eikä terapia, eikä sähkösokit. Ja
Sitten niille annetaankin tämmöistä niin kuin psykedeeliavusteista terapiaa, jossa niin kuin tuodaankin mukaan. Ja eikö tämmöinen... niin, puhutaan jostakin ihan hirveän minimalistisista määristä? Ei, ei, kun itse asiassa niissä annetaan välttämättä, voi antaa tosi iso keannus, koska sitten sekin on mulle mielenkiintoista ollut, että ne ei ilmeisesti, ne ei olekaan, niin kuin mä olen luulin, että nehän niin tuhoaa sun aivot ja vaikka mitä, niin näyttää, että ei itse asiassa olekaan, että ne eivät ole ollenkaan neurotoksisia. Päinvastoin voi olla jopa neurogeneratiivisia, saattaa olla, en mä tiedä, onko sitä vielä kuinka luotettavaa, mutta mutta niin kuin ne saattaa välittömästi niin kuin sieltä nousta ja samalla on avattu tämmöisiä niin kuin tietoisuuden tutkimuskeskuksia, että miten se maailma, mitä me nähdään, niin kuinka niin kuin paljon se on kuitenkin meidän aivoissa rakentunut ja mitä kaikkea siitä tulee. Niin se on tosi kiehtovaa ja sitten mä itse tykkään, musta mä katselen väliin, mä seuraan semmoista non-dualismia, non-dualistisia ajatuksia, musta ne on tosi kiehtovia katsoa, että mitä niistä tulee niin kuin ajatuksena, että miten tämä me ollaan osa tätä kaikkea, tai niin kuin kaikki on, ei ole niin kuin erillistä minää. Niin ja sitten jotenkin toi, että sä puhut noista tutkimuksista ja niin kuin traumatutkimuksista, ja sitten kun me tiedetään esimerkiksi sitä, että ihmisillä saattaa olla tämmöisiä hyvin vahvoja, niin kuin, voidaan puhua niin kuin refleksiivisistä kokemuksista. Että joku on nähnyt sut tai sanonut sulle jonkun merkittävän, jonkun pienen palautteen, jossakin sä oot tullut huomatuksi tai kohdatuksi. Niin ihmisillähän voi olla myös tämmöisiä tarinoita, jotka on niin kuin muuttanut sitä elämän käsitystä aivan toisiksi. Niin kuin mun isä aina kertoo sitä, että hän oli huono kielissä ja sai aina huonoja numeroita, mutta sitten tuli joku opettaja, joka sanoi, että sä olet hemmetin hyvä kielissä. Ja sitten vaan pelkästään siitä, että joku opettaja niin kuin näki hänessä tämmöisen kielellisen lahjakkuuden, niin hän rupesi niin kuin värjäämään kielissä. Ja oli valtava lahjakas kielellisesti ja kirjoittanut paljon, mutta tavallaan se, että sä olit uskonut ensin, että mä en ole, että tavallaan että tämä kysymys, että mikä on totta, niin se on ihan oikeasti hirveän hyvä kysymys, koska niin hirveän harva asia vaikka siitä, että mitä me ajatellaan. Että niin kuin esimerkiksi, että kannattaako meidän uskoa omia ajatuksia. No just hyvä esimerkki. Niin tavallaan aika vähän ehkä kannattaa. Aika vähän kannattaa. Tai niitä kannattaa ainakin aika paljon kyseenalaistaa, koska se ei ole välttämättä totta. Joo. Ja tämä on musta kanssa, nyt kun mä oon jonkun verran niissä, kun on näissä, mä muistan, mä aikanaan kävin sitä mindfulness-koulutusta ja sitten jotenkin kun siellä aukesi se, että no minkälaisia kokemuksia teillä on. Ja sitten joku sanoi, että joo, meni ja ihan kiva. Ja sitten joku avasi semmoisen padon, että kyllä oli niin vaikea keskittyä, ei musta ollut mihinkään ja tämä oli ihan hirveätä. Ja se alkoi semmoinen pato ja mä kuuntelin, että mikä mieletön on niin se itsekritiikin määrä, mikä meissä länsimaissa ihmisissä on. Ja just tämä, että kannattaako niitä meidän ajatuksiakaan. Jos me katsotaan niitä ajatuksia, niin nehän... kuinka paljon niitä kannattaa uskoa. Niin, se on ihan hirveän hyvä. Ja sitten kun ajatukset on tietyllä tavalla kauhean hypnoottisia, siis sillä tavalla, että jos sä oot altistunut niin kuin pienen ikäsi jollekin, että joku sua vähän dissaa ja vähän sinne, niin kuin, että ei sun nyt kannata mitään tässä uskoa, ja eikä meillä ei puhuta tunteista. Ja mitä näitä nyt on, niin kuin, että sä oot altistunut tälle puheelle versus, että sä oot altistunut jollekin puheelle, mikä on toisenlaista. Niin kyllähän ne sanat vaikuttaa meihin kauhean hypnoottisesti. Et siinä mielessä se meidän mieli on kyllä aika... niin kuin vähän yksinkertainenkin. Joo. Et se rupeaa uskomaan. Se rupeaa uskomaan. Sitä vaan, että joku sanoo jotain, niin sä rupeat ajattelemaan, että se on totta. Joo. Ja näitä on muitakin tämmöisiä hienoja tarinoita, mitä kuulee välillä. Että miten, mulle tulee mieleen, mä just kuulin yhdestä semmoista tyypistä, joka oli tosi huonoista lähtökohdista, siis oikein niin semmoisesta lapsuudesta, mistä niin kuin, mitä ei kellekään toivoisi. Ja hän sanoi, että hän 12-vuotiaana se meni jonnekin kauppaan, jossa se pieneen myymälään, ja siellä oli joku semmoinen yksi tyyppi, joka katsoi sitä jotenkin niin kuin sanoin, niin kuin täysin varauksettoman hyväksyvästi. Ja jotenkin oli siitä kiinnostunut ja lähti jotenkin keskustelemaan sen kanssa. Ja sanoi, että se yksi kohtaaminen muutti koko hänen elämänsä kulun. Ja siitä tuli neurokirurgian professori. Mä en muista sen nimeä valitettavasti, mutta hänestä tuli mitä olisi ikinä ollut mahdollista. Mutta se lähti siitä yhdestä kohtaamisesta, että yksi ihminen katsoi mua täysin hyväksyvästi. Mä ajattelen oikeasti, että maailmaa voi parantaa kohtaaminen kerrallaan niin kuin siinä mielessä, että me ei saataisi koskaan väheksyä sitä, että no mut kun mulla ei ole niin paljon aikaa tai mulla ei ole, ei tätä organisaatiokulttuuriakaan voi kehittää, mutta just silleen, että voi. Kun sä voit olla siellä just se tyyppi, joka katsoi ihmisiä toisiin hyväksyvästi ja kysyy, että miten mä voisin auttaa. Joo. Niin se on ihan valtavan... niin kuin, se on musta hirveän hienoa, jotenkin inspiroiva myöskin, että me ei koskaan tiedetä, miten itse asiassa yksi kohtaaminen voi pistää liikkeelle valtavan muutoksen. Niin. Ja just toi semmoinen tietty tämmöinen aito kohtaaminen, missä mä oon ihan oikeasti kiinnostunut toisesta. Niin. Jotenkin semmoinen ihan vaan
Joo, en edes sanat riitä kuvaamaan, mutta se on niin kuin joskus ihan häkellyttävää. Mulla oli semmoinen, mä katson tuota kelloa, että meidän pitää taas lopettaa, voi harmi, mutta mä olin pienenä vähän semmoinen vilkas ja kärsimätön ja mulla oli vaikea oppia vähän niin kuin lukemaankin sujuvasti. Mä olin kyllä hirveän hyvä matikassa ja monissa muissa asioissa, mutta mulla oli vähän semmoinen kokemus, mua jouduttiin aika paljon ojentaa niin kuin pienenä, koska mä olin niin vilkas. Joo. Niin aika paljon oli sitä, että on nyt paikallaan ja on nyt kunnolla kyllä. Ja muista nyt sanoa se ja tee nyt läksyt ja kaikki tämmöistä. Niin siitähän alkoi muodostua vähän semmoinen kuva, että mä nyt oon vähän tällainen, että mulla nyt varmaan kauhean hyvin tässä nyt menee, että semmoinen vähän niin kuin riesa kaikille. Ja sitten muistan, meillä oli ystäväpiirissä yksi semmoinen Eine Lehtinen itse asiassa. Ja mä aina tiesin, mun äiti sanoi, että Ilona, Eine näkee sus jotain erityistä, että Eine rukoilee sun puolesta. Okei. Ja mä kuulin äidin sanoman tämän muutaman kerran mun niin kuin lapsuuden aikana. Mm. Ja mä aina, sit välillä se oli tämmöinen perhetuttu, en mä niin paljon koskaan edes Einen kanssa jutellut, mutta mä tiesin, että Eine oli sanonut tällä tavalla meidän äidille. Ja mä oon jälkeenpäin niin kuin miettinyt, että tajuskohan se Eine, että Ilonaa varmaan aika paljon katsotaan semmoisten silmälasien läpi, että paljon ojentamisen kanssa. Vai mitä se näki? Tiedätkö, mä oon niin jälkeenpäin, oliko se vaan niin viisas aikuinen, että se tajusi, että tolle lapselle täytyy saada se viesti kyllä. menemään? Joo. Vai että oliko siinä jotain muuta? Mutta se on vaikuttanut niin. valtavasti, koska mä tiesin, että Eine näki että jotain. Joo. Niin kuin, että jotain niin kuin hyvää ja jotain, mikä tulee menemään hyviä, että se niin kuin näkee vaivaa sen eteen. Niin mä ajattelin, että ne on niin kuin ihan hirveän tärkeitä asioita. Mä oon yrittänyt itse muistaa sitä aikuisena, että kun näkee ihmisiä tai lapsia tai nuoria, niin jotenkin niin kuin se, että aina niin kuin pointata se, että mikä heissä on erityistä. Kyllä. Koska se voi olla se yksi juttu, mikä jää heille mieleen. Joo. Ja samoin musta tässä on niin kuin, tästä hienoja musta tutkimuksia myös siitä, että niin kuin hyvin harva ihminen tai itse asiassa ei kukaan oikeastaan onnistu muuttamaan pysyvästi itseään sättimällä. Teekö sillä, että voi itse, kun mä olin surkea tässä, olisi tässäkin pitänyt parempia, että mun pitäisi nyt parantaa. Ja semmoinen niin kuin itseänsä niin kuin piiskaminen ja ruoskiminen, niin se ei oikein niin kuin näytä johtavan pysyviin muutoksiin. Se voi johtaa tilapäisiin semmoisiin, että mä sitten olen niin kuin vähän aikaa niin kuin jotenkin ruodussa taas. Niin. Mutta näyttää, että niin kuin paljon parempia tuloksia saadaan nimenomaan tämän niin kuin ehdottoman hyväksynnän ja pelkän niin kuin tietoisen, niin kuin tietoisuuden kautta. Mm-hmm. Että jotenkin kun me ollaan ja ihan esimerkkinä käytetään vaikka näitä, vaikka otan vaikka joku tämmöinen addiktio, joku vaikka tupakka tai joku mikä, niin pyydetään ihmisiä vain niin kuin ennen kuin he polttaa, niin pyydetään vaikka niin kuin kirjaamaan, kuinka suuren mielihyvän he arvioivat saavansa siitä. Ja sitten kun he polttaa, sitten sen jälkeen pyydetään, että no kuinka suuri se oli 0-10 vaikka se mielihyvä. Mm. Eikä mitään muuta pyydetä kuin kiinnittämään tietoisesti huomiota, niin se näyttää, että se itse asiassa vähentää jo niin kuin merkittävästi tai niin kuin edistää paljon paremmin sitä lopettamista. Ja sitten samoin kyllä me tiedetään, meillä on hirveän paljon tästä itsemyötätunnosta niin kuin aivan todella kiehtovaa tutkimusta, että sen sijaan, että sättii tai yrittää vakuutella itsensä jotain semmoista, mikä ei oikein sovi mulle, niin jotenkin, että onkin niin kuin vaan hyväksyy ja antaa itsensä semmoista hyvän tahtoista huomiota. Mm. Se on vaan niin hyvä. Ja. Se on niin hirveän tärkeää. Se on ihan hirveän tärkeää. Musta on jotenkin ihanaa, että säkin tuolla kaikella kokemuksella ja kaikella sillä, mitä sä tiedät ja oot nähnyt, niin sitten tavallaan jotenkin palaat tähän näin. Jotenkin voisi ajatella, että tämä on kauhean arkainenkin niin kuin teema. Joo, kyllä. Yes. Kiitos Jarkko ihan hirveästi. Kiitos Ilona. Juttelemaan. Joo. Kiitos.